Hello jengi ja kiva kun olet tämänkertaisen jakson parissa. Tänään meillä on aiheena ihmissuhteet ja narsistisuus. Eli ei ole tarkoitus hakea mitään syyllisyyttä tai syyllistämistä, hakea mitään diagnoosia, vaan keskustellaan Markon kanssa siitä, että minkälaista on olla ihmissuhteessa, johon liittyy narsistisuus, tai minkälaisia piirteitä narsistinen ihminen omaa meidän näkökulmasta. Niin, ei siis keskustella meidän suhteistamme. Ei vaan siis ihan yleisesti, koska tämä on ollut toiveaiheena. Tosi paljon on tullut kyselyä ja pyyntöjä siitä, että puhuttaisiin narsistisista ihmissuhteista. Ja tosiaan niin kuin ihan mennään meidän niin kuin semmoisella fiiliksellä omia kokemuksia, mitä me ollaan kuultu, mitä me ollaan nähty ja niin edelleen. Eiks vaan? Kyllä. Yes. Nyt mennään syvälle. Nyt mennään syvään päätyyn. Katsotaan minkälainen jakso tässä nyt sitten saadaan. Ensimmäisenä, kun mä oon kirjoittanut nyt poikkeuksellisesti tänne aihealueet, mistä me keskustellaan ja saadaan hyvää niin kuin keskustelua aikaiseksi, niin ensimmäisenä mulla on täällä, että empatian puute ja rajallisuus. Mitä se sulle kertoo, kun puhutaan narsistisesta ihmisestä tai narsistisista piirteistä? Narsistisista piirteistä. Niin. No, kyllä se on mun mielestäni sellaista, että sulla on tarve hallita sitä toista ihmistä siinä parisuhteessa. Ja se, että se ei välttämättä jää se hallinta pelkästään siihen parisuhteeseen, vaan että kyllä sä oot niin kuin aika herkästi sellainen hallitseva ihminen kyllä sit niin kuin sen parisuhteen ulkopuolellakin. Niin, ja sitten mun mielestä se on niin kuin kaikissa ihmissuhteissa. Että kyllä se yleensä niin kuin näkyy ystävyydessä, työssä, parisuhteessa ja näin edelleen. Siis näkyy hyviä. Siis kyllähän mä tietysti tunnistan tollaiset piirteet varmasti niin kuin entisestä itsestänikin. Että sikäli mikäli katsojat on kuunnellut tai katsellut näitä aikaisemmin, niin tässä on semmoinen tietyn kaltainen muutosmatka menon sittenläänkin, niin kyllä voin kyllä myöntää, että minustakin tuollaisia piirteitä on löytynyt, että on tarvinnut hallita ihmissuhteessa. Mutta se, että mistä se sitten on johtunut, niin mä uskon, että me käydään niitä nyt varmasti tässä läpi. Joo, mun mielestä niin kun joka ikisestä ihmisestä löytyy niitä piirteitä. Että toisilla ne on niin kun vähempänä ja toisilla enempänä. On joo, ja kyllä mä jotenkin uskon, että tuommoinen narsistisuus, se miten se koetaan ihmissuhteessa, niin se toinen todennäköisesti haluaa vaan tulla kuulluksi ja nähdyksi. Ja jollei se pystyy, niin ehkä sit vastapeluri saattaa kokea sen käyttäytymisen jotenkin sellaisena niin kuin narsistimaisena käytöksenä. Joo, totta. Kun mun mielestä siinä, että tämmöinen ihminen, jolla on näitä narsistisia piirteitä, niin hänen on vaikea asettua sen toisen ihmisen toisen ihmisen niin kuin rooliin ja niihin tunnetiloihin. Ja nimenomaan minkä takia, niin mun mielestä siellä on niin kuin yhteys hävinnyt siihen oma itseensä. No siis allekirjoitan tuon ihan täysin, että se on hävinnyt juurikin siihen itseensä. Että kyllä se, niin kuin, jos mä nyt haluan heittää tästä niin kuin itseni susille, niin se on varmastikin liittynyt just siihen, että vaikka on aina ollut tosi tunteva ihminen, mutta mä en ole ehkä sitten kuitenkaan niin kuin itsessänikään niin kuin tiennyt, että mitkä ne tunteet on. Että mä oon haudannut niitä ja sitten se on tullut ikään kuin vaan ulos sellaisena tietynlaisena ehkä voisi sanoa, että entiset puolisot voivat sanoa, että se on tullut piikittelynä tai tämmöisenä, mutta kyllä se todellisuudessa on ollut sellaista, että mä en ole uskaltanut tuoda sitä omaa itseäni. Niistä omaa haavoittuvuutta niin sille. Niin. No, mulla on vähän samanlainen kokemus tai siitä, että niin kun, mulla oli tosi vahva isä. Eli se, että niin kun meillä tehtiin aina töitä ja hän hallitsi koko sitä perhedynamiikkaa. Niin sieltä on tullut semmoinen opittu toimintamalli. Eli se, että siitä kun mä lähdin sitten kotonta pois ja ensimmäiset parisuhteet ja näin, niin mulla piti olla koko ajan ne ohjat käsissä. Ja mä ennen ajattelin sitä, että se johtuu siitä, että mä haluan niin kuin erilaisen elämän kuin mulla oli kotona. Että siellä oli henkistä sekä fyysistä väkivaltaa ja näin poispäin, niin kuin mä oon jossain jaksossa kertonutkin. Niin siitä tuli se, että kun mä pidän kaikki langat käsissä, tiedän mitä tapahtuu, mitä tehdään, niin silloin on kaikki hyvin. No, mutta siis mulla on ihan toi sama.
että siis se, että itsekin, mä oon tästä niin kuin monta kertaa niin kuin monelle sanonutkin, että no itse olen kasarin alkupään lapsi, niin se, että miten niin kuin minutkin on aikoinaan kasvatettu, niin se on ollut tosi suoraviivasta se. Ja silloin on ollut just perheessä selkeät sellaiset roolit, että mies on se perheen pää ja nainen on ikään kuin se, joka pitää siellä kotona kaikki kunnossa ja lapset ruuassa. Ja että se on ollut niin selkeätä se, mutta kyllä mä käytän sanaa, että silloin on ollut semmoinen, että toinen hallitsee sitä tilannetta koko aika. Eihän sellainen ole niin kuin nykyään oikeastaan millään lailla enää edes hyväksyttävää käytöstä. Niin, eikä se mun mielestä enää ole oikein. Ei se ole oikein, koska nyt kuitenkin eletään tätä tasa-arvon aikaa, niin se, että kyllä niin kuin, sanoisin, että erityisesti moni mies painii tällä hetkellä aika monenkin ongelma, tai usea mies painii tämän kaltaisten ongelmien kanssa, että niin kun pitäisi pystyä näyttämään ne omat tunteensa esille, ja sitten se varmasti tulee ulos ihan väärällä tavalla. Totta. Mä tuossa mietin, että mulla se oli taas toisinpäin, kun mä oon niin kuin nainen. Eikö niin? Joo. Niin mulla taas se, että lähtökohta on kuitenkin niin se sama. Mutta tuossa mä mietin heti sitä, että mulla oli taas se, että kun meillä iskä oli aina se perheenpää, joka hallitsi tiedätkö, kaikkea, niin mä ajattelin, eli mä oon ottanut sieltä sen esimerkin, että mun pitää hallita kaikkea, niin silloin on kaikki hyvin. Että ei tuu sitä, että se mies hallitsee ja me mennään taas siihen kontrollitilanteeseen. Vaikka mä just käyttäydyn itse samalla tavalla. Niin ja siis, no joo, osaan samaistua tohon, että onhan mullakin niin ollut sellainen ajatusmaailma, että mun tavallaan täytyy olla monessa asiassa aina niin kuin metrin verran edellä. Eli toisin sanoen hallita se tilanne. Joo. Ja vähän niin kuin laskea sitten, että mitä tässä voi käydä, voi esimerkiksi mennä mönkään. Ja jos menee mönkään, niin mulla on pläni siihenkin. Niin, siellä on se ABC-vaihtoehdot, että se varmasti niin kuin toimii ja menee niin kuin sä haluat. Just menee miten minä haluan. Niin. Juuri toi. Ja sitten niin kakkosena mulla on täällä niin kuin se vahva tarve kontrollille ja hyväksynnälle. Niin tässähän on se, että mitä olen huomannut itse siitä, että kun mun pitää hallita tai piti hallita, kontrolloida kaikkea, niin mähän hain sillä hyväksyntää itselleni, koska mä en taas saanut koskaan kotona sitä rakkautta, vaan se piti tekemällä näyttää se, että sut hyväksytään ihmisenä. Niin, että olet arvostettu. Niin. Onko sulla tommosia kokemuksia? On hyvinkin paljon. Ja sä sanot, että niinku hyväksyttää itselleen, mutta kyllä mä hain silloin kanssa aikoinaan sitä, että mä haluaisin just, että minut hyväksytään niinku muuallakin. Että niin kuin pitää olla ikään kuin rooli, että ympäristö hyväksyisi. Ei sitä uskaltanut olla oma itsensä. Ei välttämättä edes tiennyt, mikä oli niin kuin se oma itsensä. Mä luulen kanssa, että en mä tiennyt, koska mä oon niin kuin kasvanut siinä, sanotaan, että 30-vuotiaana mä vasta aloin miettiä oikeasti, että kuka mä oon. Ja viimeinen käppihän mulla tuli silloin vuonna 2016, kun tuli se yrityskusetus, kun mä olin yrittäjänä, että tuli se, että mä kusetettiin ja mä jouduin sen velkahelvettiin. Niin silloinhan mä olin ihan täysin oma itseni. Tiedätkö, siellä mä kävin niin syvissä vesissä. Sut oli niin riisuttu aseesta silloin. Niin. Että mä olin niinku toisten hallinnassa ja yritin vaan selvitä. Niin silloin mä rupesin miettimään oikeasti mun omia käyttäytymismalleja. Että ei se olekaan ollut niin, että se on ollut hyvä. Nimenomaan jos puhutaan niinku parisuhteista ja niinku ihmistä, koska mä sanoin muistaakseni 2. tai 3. jaksossa siitä, että mä en ole koskaan rakastanut niitä mun niinku miehiä, mitä mulla on ollut ennen 2023. Kova tunnustus. Joo, mutta se on pakko, jos mä haluan niinku olla oikeasti autenttisen, rehellinen itselleni, niin näin se on. Et mä oon rakastanut heitä vaan sen takia, että mä oon saanut korjata heitä niinku jollakin tietyllä tavalla. Että siellä on ollut aina jotain, mitä mä oon niinku nähnyt, että mun täytyy saada tuo ihminen nousemaan sinne omaan voimaan. Ja sitten kun se on niinku tehty se homma, tää on tosi rajusti sanottu, mutta näin se vaan mun maailmassa meni, niin sitten mä oon sanonut, että tää ei enää toimi. Se on ihan älyttömän sairasta käyttäytymistä. Se on nimenomaan sitä narsistista käyttäytymistä sitä toista ihmistä kohtaan. Mutta sä oot hiffannut nuo jutut kuitenkin. Niin. Mutta ei se kivaa ole varmaan nyt toisten osapuolta kuunnella tätä. Ei varmasti semmoista hallintaohjelua.
Mutta onko sulla ollut mitään tommosia, onko sulla se kohta, missä oot tajunnut sen, että sun käyttäytymismallit ei välttämättä olekaan hyvät ja oikeat? No on, siis kyllähän tässä nyt on, mä nyt en välttämättä halua vetää tähän mitään semmoista niinku tiettyä esimerkkiä, mutta no olin melkein 20 vuotta kestävässä liitossa ja sain kuulla tätä aika useastikin, että käyttäytyminen on vähän tämmöistä niin kuin narsismimaista, mutta Anteeksi, mä keskeytän. Miltä se silloin tuntui? en mä uskonut sitä. Joo. Mä en hyväksynyt sitä asiaa, että eihän nyt minussa voi mikään vika olla. Mutta kyllä sitä nyt sitten jälkeenpäin, kun tätä asiaa on käyty läpi, niin kyllähän siellä nyt aika paljonkin oli sellaisia piirteitä, mutta mä ehkä sitten sanoisin, että mä varmasti loin hyviä tekosyitä myös itselleni, tai ikään kuin oikeutin sellaisen käytöksen itselleni. Miksi? Tai mikä no siis se oli juurikin tätä, että mä en ollut silloin vielä käsitellyt asioita, mitä niin kuin tätä nykyään käsittelee, niin paljon mä vetosin tähän, että kun tämä on normaalia, koska minut on näin kasvatettu, että miehen vaan nyt pitää sanoa se viimeinen sana ja se naisen rooli siinä kohdassa sit ei missään tapauksessa ollut alhaisempi, mutta se oli erilainen. Joo. Niin, kyllä se sieltä niin kuin sit kuitenkin kumpusi. Totta. Ja sitten tuosta vielä kontrollista ja hyväksynnän hakemisesta, niin mulla ainakin tuli se, että jos joku mua sitaateissa vastusti tai oli eri mieltä, joo, niin siinähän tuli... Joo, että hei, ei voi oikeasti olla, että se ei toimi noin. Että mennään näin, niin silloin se on ajallisesti tai taloudellisesti tai whatever, niin se on oikein. Tämä ei kyllä käy. Joo, ja se oli semmoinen, että se laukasi niin kuin tosi ison tunnereaktion, että hei, joku vastustaa mua, joku on eri mieltä munkaan asioista. Ja nyt kun sitä miettii, niin voi hyvää pojat. Niin, kun se oli tunnereaktio, ei siinä ollut mitään järkeä mukana, vaan siis se oli vaan se, että meni niin herkästi siihen tunteen valtaan, että perkele sinä, että muuten minua vastustaa nyt näiden juttujen kanssa, kun mä olen tämän suunnitellut. Kyllä. Että siinä ei antanut mitään sijaa niin kuin sen toisen mielipiteen. Joo, ja vaikka antoikin. Siis kyllä mä annoin sijaa, mutta sitten loppupelissä mä aina pystyin perustelemaan sen, että se muuten menee näin, niin kuin mä sanoin, että se on parempi. Tästä olen myös kuullut, että toi puhuu kuin Runeberg, jos jotain haluaa saada läpi. Joo. Mutta se on jännä niin kuin puhua nyt näitä ja reflektoida niin kuin näitä asioita tässä ja tiedostaa se, että kun mä oon ajatellut aina aikaisemmin, että musta ei ole ollut mitään narsistisia piirteitä ja silti mä oon niin kuin miettinyt sitä, että joka ikisessä on. Ja sitten kun mä oon katsonut niin ja nähnyt paljon niin ympärillä olevia niin ihmisiä, jotka on oikeasti narsistisia, jotka vetää niin todella tiukat rajat ja millään ei ole mitään väliä, niin piiruakaan ei anneta periksi, niin siellähän se vasta on, niin mä ajattelin, että mulla ei ole koskaan niin tollaista onneksi ollut elämässä. Ei, siis toihan on itse asiassa tosi niin kuin loukkaava kyllä niin kuin termi, että puhutaan toisesta ihmisestä, sä oot narsisti, kun ajatellaan, että kuitenkin narsismi itsessään, en tiedä, voi olla väärässä, mutta on käsittääkseni jonkin sortin lääketieteellinen tämmöinen niin kuin oire. Ja niitä ei kuitenkaan tässä Suomen maassakaan taida prosentuaalisesti kauhean paljon olla. Ei, ja mun mielestä mitä mä niin kuin tutkin ihan tilastollisesti, niin niitä on todella Eikö niin, se taitaa olla. Ja sitten kuitenkin aika useasti niin tämmöinen sana narsismi nousee esille juurikin parisuhteessa. Että mistä se johtuu? Niin, totta. Et miksi se nousee just parisuhteessa? Harvemmin se nousee missään muussa ihmissuhteessa esille, että sinä olet narsisti tai käyttäydyt narsismimaisesti. Mutta voiko se olla sitä, että kun meet oikeasti, kun se lähin, eli siinä perheessä, missä meet, niin. Eli, ja sitten se, että kun meidät on niinku kasvatettu. Niin, kyllä mä kanssa yhdyn tuohon, että siis kyllähän se tulee kasvatuksesta. Niin. Et silloinhan sitä kääntää ja niinku kohtelee samalla tavalla niitä omia läheisiään, kun ei niinku ymmärrä sitä, että on väärin. Koska niin kuin just puhuttiin tuossa, että se tulee sieltä kasvatuksesta. Niin.
Mutta hei, mieti, missä asemassa me ollaan. Me ollaan tajuttu tämä juttu. Joo. Niin. Ja siis tää on tosi hienoa. Ja sen takia mä just ajattelinkin, että kun sä oot mun ystävä ja sit kun tätä on paljon toivottu, niin meidän on helppo niinku keskustella, kun molemmat on käynyt tämän läpi. Ja se, että pystytään oikeasti kertoa, että hei, tai nostaa kädet ylös, että joo, että näin mäkin olen toiminut ja koskaan en ole ajatellut sitä. Mutta me käydään tätä asiaa muuten nyt läpi niin kuin, ikään kuin samalta puolelta, että meidän täytyy pyytää tähän vieraksi meidän entiset puolisot, että miten on kokenut sen. Mä veikkaan, että Matti ainakaan ne ei uskalla tai ei tarvikaan niin tulla. Ja sen takia just tästä en nimeä ketään enkä mitään, vaan nimenomaan rehellisesti kerron, että miten mä olen toiminut. Ja sillä ei voi yhtään mitään. Että sillä ei voi enää mitään ja näin se on mennyt. Mutta se on mun mielestä äärettömän hienoa, että kun tämä elämä on koko ajan oppimista. Ja se, että siinä vaiheessa, kun on oikeasti lähtenyt niin kuin menemään sinne omaan itseensä tosi syvälle, penkomaan niitä kaikkia heikkouksia, vaikka mun mielestä ne ei ole enää heikkouksia, vaan on vahvuuksia, niin se on ihan sikakova duuni ollut. Niin ja siis mä oon samaa mieltä, että ne muuttuu vahvuudeksi, kun sä uskallat kohdata ne asiat. Kyllä. Ja niin kuin myöntää itsellesi, että sä muuten välillä oot ollutkin vähän paska. Joo. Niin. Ja sitten se on, niin kun mennään niin elämässä eteenpäin ja sitten jos tulee seuraava parisuhde tai kun tulee seuraava parisuhde, onpa muuten älyttömän paljon helpompi lähteä niin kuin rakentaa sitä suhdetta. On. Ja se, että kun on niin kuin vahva ja tietää, mitä oikeasti haluaa itseltään ja toiselta, ja sitten se vapaus ja se, että ei niin kuin halua sitoa, että mua niin kuin ahdistaa jopa nyt semmoinen ajatus, että pitäisi sitoutua, silleen, tai siis sitoutua, vaan tarkoitin sitä, että niin kuin kontrolloida sitä, että onko kaikki hyvin, mitä voisi vielä tehdä sun eteen, vaan se, että se lähtee molempien niin kuin, vapaasta tahdosta ja siitä halusta olla sen toisen ihmisen kanssa. Niin siis onhan tämä nyt menee ehkä vähän toisteluksi, mutta että kun sä osaat tunnistaa ne omat tunteesi, sä tunnistat lähinnä niin kuin sen, että mistä se jokin tunne lähtee niin kuin nousemaan, että mikä sen aiheuttaa sen tunteen. Et se on varmaan ihan hyvä niin kuin omakin tulevaisuutta ajatellen, että kun havaitsee, että nyt muuten alkaa vähän niin kuin joku pykälä nousemaan tuossa ajatuksessa, että mistä se tulee ennen kuin suoraan sanoen laukaisee suustaan yhtään mitään. Ja toi on älyttömän hyvää, koska mä oon äärettömän tunneherkkä ihminen, mä oon tosi herkkä, tosi niin kuin haavoittuvainen ja nykyään mä tuon sen esille, mä en millään tavalla häpeä sitä, vaan mä haluan kertoa, koska sieltä löytyy sitten se toinen puoli, se vahva persoona, joka tekee esimerkiksi duunin niin kuin ihan 200%, siellä antaa kaiken, sitten taas kotona voi olla se, mutta toki myös duunissa niin se herkkyys ja haavoittuvaisuus näkyy siinä, että mä en enää niin kuin, esimerkiksi valmennuksessa, niin mä en valmenna pelkästään, vaan mä oon rinnalla kulkija. Ja se on niin kuin ihan tämmöinen, oot sä huomannut nyt, kun miettii, että sä oot lähtenyt käymään tätä ja päässyt pois noista narsistisista piirteistä tai et enää käytä niitä tai tiedostat, mitä ne on, niin onko se muuttanut sua niin kuin näissä ihmissuhteissa? Ihan mielettömästi. Et justiinsa toi, kun kyllä mäkin näytän nykyään käytännössä kaikki tunteet. Ja se on sitä aitoa minua. Eikö mä oon sen vasta niin kuin nyt ihan, no sanotaan vaikka, että viime aikoina niin tunnistanut sen, että eihän mä itsekään tiennyt oikeasti, kuka mä olen. Kun aina on tavallaan niin kuin verhoutunut jonkun taakse. Ja mä luulen, että tässä on varmasti niin kuin lähipiirikin on niin kuin ne miettinyt, että kuka toi nyt on. Ja kun se on sitä omaa muuttumismatkansa ollut, että miksi ei niitä tunteita voisi näyttää ja ennen kaikkea miksi niistä voisi puhua. Joo, koska kaikilla ne on ja kaikki tuntee ja kokee. Jotkut ehkä reagoi asioihin eri lailla, mutta kyllähän monen asian taustalta oikeasti tulee joku tunne. Siis kaikkihan perustuu tunteeseen. Niin. Ja se, että on se sitten ilo, suru, kateellisuus, katkeruus, viha, onnellisuus, rakkaus, ihan mikä vaan, niin se on tunnetila. Niin ja mieti, kuinka paljon ihmiset tekee päätöksiä jonkun tietyn tunteen tilassa. Kyllä.
Ja valitettavasti itsekin on sortunut siihen, että kun mä oon hyvin impulsiivinen ihminen ollut, niin mä teen siinä hetkessä, jos mulle tulee semmoinen olo, tai tuli semmoinen olo, esimerkiksi puhutaan tästä kontrollista, ja jos mä huomaan, että se toinen tulee siihen niin kuin, tiedätkö, iholle, se pääsee liian lähelle tai jotain, niin saman tien niin kuin näin ja ulos. Eli se syyllistäminen ja sitten kääntäminen sitä toista vastaan, tiedätkö, että älä tule, vaan mä sanon, että sinä olet siinä ja mä häviän tästä nyt. Eli se tunnetilan reaktio tai se, että niin kun, no mutta toi oli hyvä niin kun negatiivisista käyttäytymismalleista. Että se on. Ja sitten kun mä niin kun reflektoin niitä asioita jälkikäteen, niin miksi mä oon toiminut näin, niin se on nimenomaan se, että mä en ole päästänyt ketään mun lähelle, eli mä oon suojellut itseäni. Että se, että hän ei näe niitä mun heikkouksia, sitä haavoittuvuutta, herkkyyttä, vaan se, että mä hallitsen kaikkea, mä oon cool, niin kuin, saako sä kiinni tästä? Saan, koska mä koen itsessäni noi samat tosi vahvana. Et on mua joskus sanottu jopa niin kuin aika sellaiseksi niin kuin kylmäksi ja tunteettomaksi ihmiseksi. Ja se on... Mä voin yhtyä tuohon. Vaikka sanottiin näitä, ja mä sanon ihan suoraan, että sä oot ollut tässä kusipää. Joo, kiitos. Nyt tämä ei mene tunteisiin. Niin, mä tiedän, sen takia mä sanon sen tässä. Ei, mutta siis kyllä se on ollut sitä kilpeä tai muuria tällaista, että ei ole kauankaan aikaa, kun mäkin niin kuin siis ajattelin ihmisistä jotenkin aina ensimmäisenä, että ne hakee jotain hyötyä aina negatiivisen kautta. Mutta sitten se, että kun vaan niinku opetteli, ja edelleenkin siis totta kai opettelee, että kyllä ihmisissä lähtökohtaisesti onkin hyvää. Niin se, että se on vähän helpottanut sitä, niinku, sitä kilven ehkä avaamista. Ja se laskee niitä muureja. Ja kun mennään vielä vähän tuohon siihen itsevarmuuteen, niin mäkin olin niinku ulkoisesti tosi vahva. Tiedätkö, että mä halusin näyttää sen vahvuuden aina, että mä pukeuduin aina tilanteeseen sopivasti ja piti olla laittauduttu viimeisen päälle. Ja tiedätkö, että jos sä lähdet vaikka käymään lähikaupassa, niin sulla piti olla meikit päällä. Sä et voinut lähteä sinne verkkarit päällä tai niin kuin näin, vaan aina täytyy laittaa. Ja sit se oli oikeasti ihan helvetin, anteeksi sanavalintani, mutta raskasta, kun miettii nyt jälkikäteen. Että sulla oli koko ajan, sä kontrolloit jopa omaa niin kuin pukeutumista ja tiedätkö kaikkea. Et siinä oli se. Ja sitten niin kuin sisältä olikin niin kuin aivan täysin rikki, joka lähtee taas siitä, että miten siellä lapsuudessa on kohdeltu. Ja sitten se rooli mä puhun joskus tulevaisuudesta, erilaisista rooleista myös tässä podissa, mutta niin kun sä vedät sitä tiettyä roolia, niin se on äärettömän raskasta. Niin, siis kyllähän sieltä sen roolin takana se minuus unohtuu aika herkästi. Sulla jää se rooli päälle. Vaikka se koko ajan niin huutaa, mullakin on niin monta vuotta oli silleen, että mä haluan olla oma itseni. Mutta sitten kun sä olit koko ajan kaikkien silmissä sitä, että olin sitten työelämässä tai parisuhteessa tai ystävyydessä, että Saija hoitaa, Saija rakentaa, Saija on hyvä, Saija jaksaa, Saija hallitsee kaikkea, niin siitä oli ihan älyttömän vaikea päästä irti. Niin, mutta sä aloit varmasti uskomaan ihan itsekin sitä sun rooliasi. Niin, kyllä, niin. Joo. Mutta sitä mä sanoinkin, että niinku silloin se yrityskusetus niin antoi mulle ihan älyttömän paljon. En mä olisi tässä, jos sitä ei olisi oikeasti tullut. Niin kyllä siinä aina tarvitaan joku semmoinen, joka tavallaan laukaisee niitä asioita liikkeelle. Niin siis todella pohjalle, siis kun mietitään sitä, että sä menetät lähes kaiken elämässä. Niin ja sitten se, että siinä tuli se niin vahvasti, että mä olin niinku toisten hallinnassa koko ajan. Et se oli, että mä olin siinä, että piti olla töitä ja piti tehdä sitä ja piti niin kuin nöyrtyä tekemään asioita ja näin. Et treeni oli ainut, joka piti mut järjissäni. Et se on tosi, niin kuin, nyt kun miettii, niin se on ollut niin kuin ihan sairasta aikaa.
Mutta se on ihme, että minkä takia aina niin kuin oivaltamiseen tarvitaan jonkinnäköinen niin kuin negatiivinen laukaiseva tekijä. Mutta me ollaan niin Niin. itsepäisiä. Me ollaan niin itsepäisiä kaikki. Kyllä mä sanoin, että se on, niin kuin, tai ei voi sanoa, että 100%, joku laittaa siitä, että kaikki ei ole ihan sama, mutta se yleisesti, että me ollaan niin itsepäisiä, että meidän pitää itse pärjätä, pitää tehdä, laittaa ja bla bla bla, muuten me ei olla hyviä. Mutta toisaalta tuommoinen pärjäämisen ideologiakin tulee aika paljon meidän kasvatuksesta. Että se, että silloin, koska piti pärjätä, että ei saanut olla riippuvainen muista ihmisistä. No se on joo. Tai yleensäkään ei saanut olla oikeastaan riippuvainen mistään. Et kyllähän meidät on kasvatettu pärjäämään. Mutta on se sitten, kun miettii sitä, niin vaikka mä sanoin, että se on ollut raskasta, niin kyllä mä sanoin, että se on ollut äärettömän opettavaista ja se on oikeasti pistänyt mut nöyrtymään itseni edessä. Että jos mä haluan oikeasti rakentaa sit omaa elämää silleen, että mä voin sisäisesti sekä ulkoisesti hyvin, niin kyllä on pitänyt käydä ja laskea siis irti näistä narsistisista piirteistä. Ja huvittavintahan siinä on ollut, että mä en ole ymmärtänyt, että ne on narsistisia piirteitä. Niin ei se kyllä loppuviimein auta, vaikka niin kuin kuinka moni ihminen sulle sanoisi, että käyttäydyt nyt noin, ja kuinka moni osoittaa sua sormea, että sä käyttäydyt noin, että sä haluat sisäistää sitä. Mutta kyllähän se niin kuin pitää itse tajuta. On, mutta se on kaikessa. Jos me puhutaan riippuvuuksista tai mistä vaan, tai mun duunista, että jos vaikka puhun mun asiakkaille valmennuksissa siitä, että miten olisi hyvä tehdä, annan työkaluja ja näin poispäin, mutta jos se ihminen ei itse tee sitä päätöstä ja lähde muuttumaan, niin ole vastaanottavainen pätkääkään. Niin eihän sitä muutosta tapahdu. Mutta se, että mitä mieltä sä oot siitä, että jos on narsistinen persoona, niin onko se helppoa lähteä sitä muutosta tekemään ja mitkä asiat siihen vaikuttaa sun mielestä, että ei uskalla tai se, että uskaltaa lähteä? No mä nyt en pidä itsenä narsistisena persoonana. Mutta yleisellä tasolla. Niin jos puhutaan nyt ihan yleisellä tasolla, niin sanoisin, että ei varmasti ole kauhean helppo lähteä kyllä niin kuin muokkaamaan itseä. Kyllä siinä täytyy sitten olla niin kuin tosi hyvä niin kuin sellainen verkosto ympärillä, joka oikeasti niin kuin auttaa sua siitä eteenpäin. Koska siinä menee aika rikki. Ei kun jos menee. Miettää, että siis se, että sun pitää tavallaan niin kuin kääntää se sun elämässä toistapäin. Ja sitten kun sä hyväksyt sellaiset asiat, että minkälainen oikeasti niin kuin ehkä mulkku sä olet ollut, niin kyllähän sun elämältäsi niin kuin putoaa aika paljon asioita. Joo, ja just sen takia sanoin yleisellä tasolla, että ei vaan meidän juttuja, että on kiva kertoa aluksi meidän juttuja, että se herättää sitä, että me ollaan oikeasti koettu näitä asioita ja käyty läpi, mutta sitten taas, että jos joku on oikeasti, sanotaan, että 50-60, joka on elänyt oikein 50-60 vuotta siinä, ja hän lähtee, niin voi se olla oikeasti tosi vaikeaa, että kun miettii, että sä oot ollut se vahva persona, joka on hallinnut kaikkea, ja sä voit olla ehkä korkeassa ammatissakin, tai siis vaikka ei sillä ole mitään väliä, mutta silti, että sulla on vaikka auktoriteettinen ammatti ja muuta, niin sieltä lähteminen, niin mä luulisin, että isoin pelko siinä voi olla, että menettää sen oman itsensä ja sen ympäristön, mikä siinä on. Saatko kiinni? Saan. Niin kyllähän muuten itsehän niin kuin narsismisen käyttäytymiseen, niin siinähän on tosi vahvasti läsnä myös ego. Että jos niin kuin se murenee, niin siinähän saa ego aikamoisen kolauksen. Kyllä, ja se on se, mitä mä mietin, että se voi olla se, että kuinka moni haluaa lähteä siihen. Kun itsekin tietää, vaikka mä en ole narsistinen persoona, mutta mulla on ollut tiettyjä käyttäytymismalleja siihen liittyen, niin se on tosi raju. Niin kuin sanoin, että sen saneerauksen jälkeen, kun mä tulin ulos ja rupesin kertoa tätä, mitä mä oon käynyt läpi ja minkälaista muutosta se on aiheuttanut. Ja nyt nykytilanne, niin
mun elämästä on lähtenyt todella paljon ihmisiä pois ja mä oon heittänyt todella paljon ihmisiä pois. Ja nimenomaan ne, joita mä oon niin kuin laittanut pois elämästä, niin he ei ole tehnyt niin kuin mitään pahaa mulle missään nimessä, mutta se, että se ei vaan niin kuin resonoi enää tämän niin kuin autenttisen niin kuin, Saijan kanssa. Eikö mullakaan ihan samalla lailla, että siis kukaan ei ole tehnyt niin kuin mitään pahaa, mutta se on just vaan siitä, että ei enää tunnu niin kuin samalta. Ja tässäkin tulee se, että entinen Saija niin olisi pitänyt tiukasti niistä kiinni. Miksi? Niin, nimenomaan. Miksi? Kun siinä ei ollut mitään järkeä, siinä on vaan se hallinta, tiedätkö, Niin. että vaikka niin kuin itse ei saanut niistä ihmissuhteista silloin yhtään mitään tai hyvin vähän, että ne enemmänkin vaan vei, niin silti mä vaan olin siinä, koska mä koin itseni tarpeelliseksi heille. Että mä pystyin antamaan heille jotain, mutta se oli semmoinen niin kuin mulle siis ihan sikaraskas projekti. Mä sanon projekti, kun se oli nimenomaan sitä, että mä tein sitä melkein vuoden niin kuin nyt niin kuin viime syksystä, niin kuin, tai ei itse asiassa puoli vuotta, viime syksystä kesää. Ja se pelko oli siellä, että hei, että riitänkö mä enää kellekään sen jälkeen, kun mä niin kuin yksitellen sanoin, että hei, sussa ei ole mitään vikaa, mutta meidän niin kuin aika on oikeasti lähteä niin kuin ystävyydestä tai niin kuin kaverisuhteesta tai jossain niin kuin eri teille, että mä en vaan ole enää sama ihminen. Ja se on kamala tunne. Se on muuten itse asiassa aika jännää, että me menee tosi niin kuin yhteen nämä kokemukset, mutta siis se on kamala tunne, kun tulee se, että eikö mä niin kuin riitä. Mutta siis no on ne sitten, puhutaan nyt vaikka kaverisuhteesta. Niin kyllä mulla on myös käynyt tämä samanlainen kokemus, että niin kun mä oon laittanut ihmisiä ihan kyllä niin kun ulos siitä omasta piiristäni, joiden kanssa sitten vaan niin kun se ajatus ei mene enää tätä nykyään niin kun yhteen. Ja just niin kuin sä käytit hyvin sanaa niin kun resonoi, ja se on juurikin toi, että kun se ei vaan enää resonoi se ihminen. Siinä ei ollut mitään niin kun dramatiikkaa taustalla, vaan siis se on vaan se, että ei nyt oikein enää tunnu hyvältä. Mutta se mikä siinä on, se piti kans vaan hyväksyä. Että niinku, se ei ollut mikään päätös, se vaan piti hyväksyä. Että se nyt on näin. Kävikö sulla helposti se? Ei. Joo. Ei siis. Mä oon ollut myös aika herkästi niinku semmoinen riippuvainen niinku ihmisistä. Ja se ei ollut missään tapauksessa niinku mikään sellainen helppo ulosheitto. Mutta sitten kun sen hyväksyi, kun sen myönsi itselleen, että niinku nämä ei välttämättä nyt ole oikeasti sulle edes hyvää seuraa. Tarkoitan niinku hyvää seuraa sillä lailla, että se ajatusmaailma ei enää niinku resonoi tähän tämänhetkiseen omaan itsensä. Mutta se mikä on ollut niinku tosi hyvä, sinne omaan piiriin on alkanut tulemaan uusia ihmisiä. Ja se mikä on todella hyvä juttu, ne ihmiset, jotka on nyt tullut siihen uuteen piiriin, niin ne on sydämellisempiä, avoimempia ja ennen kaikkea aidompia. Mutta sehän johtuu just Eihän siitä, ne tulisi muuten kuin se, että he näkevät ja kokevat varmasti samankaltaisuutta. Joo, just olin sanomassa samaa. Ja sitten tuossa vielä huomioon tai kävikö sulle niin, kun sä niin kun rupesit jättää pois ihmisiä sun elämästä, että sä huomasitkin niin kun sen, että se niin kun vie enemmän kuin antaa. No, että siellä toisella puolella olikin just sen takia, että kun sä koet riittämättömyyttä tai riittävyyttä, niin se toinen onkin myös narsistisilla piirteillä pitänyt sut otteessa. Siis voi hyvin olla, koska sehän oli sellaista, siis monessa, en mä nyt osaa heittää mitään lukumäärää montako ihmistä olen ikään kuin potkaissut pois, mutta siis se, että onhan niitä tietysti joitain, mutta siis se vei enemmän kuin antoi, koska silloinkin piti olla niin kuin ikään kuin todistella niille ihmisille jotain sellaista, mitä oikeasti ei ollut, eikä edes halunnut olla. Ja niin.
Niin, mutta toi on, kun mä huomasin sitä, ja mistä mä huomasin sen, oli sit kun mä olin tehnyt niitä päätöksiä, niin sit sieltä tuli semmoinen niin kuin negatiivinen, että mitä sä nyt yrität, tai mikä juttu tää on. Vaikka mä niin kuin kauniisti sanoin, että tässä ystävyydessä, niin nimenomaan puhun nyt ystävyyssuhteista, niin että siinä ei ole niin kuin mitään vikaa, mitään negatiivista ei ole tapahtunut, mutta kun mä en näe enää, että kun meillä ei ole mitään keskusteltavaa, niin sitten taas se, että saattoi olla niin kuin 2-3 kuukautta hiljaiseloa ja sitten sieltä taas tultiin, hei, voitaisiko me vielä keskustella? Mä haluaisin nähdä, että oot sä aito ollut koskaan. Tai se, että hei, että mä haluaisin vielä keskustella, voidaanko käydä kahvilla tai muuta. Niin kun se ei muutu, että onko mä ollut Ja aito toinen koskaan. ihminen ei ole muuttunut, mutta sä olet muuttunut. Niin. Ja se, että musta se on hassua sanoa, että onko mä ollut aito koskaan, koska jokainen meistä on niin aito just sillä hetkellä, kun on. Eli kuin hyvin sä tunnet itsesi sillä hetkellä, niin aito sä oot. Ja mä oon koko elämäni ollut aito. Mutta niillä, tiedätkö, työkaluilla, mitä mulla sillä hetkellä on ollut. Että tuosta puhutaan paljon siitä, että onko aito ihminen vai epäaito. Me ollaan aina aitoja niin kuin joka hetkessä, koska me ei vielä siinä vaiheessa tiedetä jostain niin kuin paremmasta tai mitä se nyt onkaan. Joku triggeröityy tästä, kun mä sanon paremmasta, mutta se nyt on mun puhekieli ja se on nyt näin. Et se oli vuorovaikutteista ja mun mielestä se oli niin kuin aika hyvä myös mun huomata, että myös siellä vastapuolella on sitä, että sitten yritetäänkin niin kuin uida takaisin, tiedätkö sinne. Saatko kiinni? Saan, että se vastapuoli oli myös riippuvainen. Niin. Ja se on se, että huomaa sen, että ihan oikean ratkaisun niin kuin tekee. Että vaikka se sillä hetkellä sattuu, kun joutuu tekemään sen, mutta sitten kun sieltä tuleekin, niin sitten sieltä tulee takaisin tai yrittää tulla takaisin, niin ei se ole kivaa, tiedätkö? Että näin. Mutta se on. No mitä mieltä sä oot siitä, että kun ne rajat hämärtyy yleensä aina siinä vaiheessa, kun ruvetaan niin kuin hallitsemaan sitä niin kuin ihmissuhdetta, eli oliko siinä semmoista, että se toinen ihminen, oli se sitten ystävä, parisuhde tai mikä vaan, niin että sä et halunnut myöskään häntä nähdä aitona omana itsenään. Eli hämärtyykö sulla se? Hämärty. Joo, kun mä mietin, että mulla on niin kuin sama. Onko sulla jotain heittää jotain esimerkkejä niin kuin, tai ajatuksia? Olisi varmaan, mutta mä luulen, että jos mä heitän tähän jotain esimerkkejä, niin ne on ehkä yksilöitävissä. Okei, no sitten ei kannata, joo. Mulla on semmoisia, niin että jos on niin kuin ihminen ja me niin kuin ollaan yhteydessä, olisi sitten missä ihmissuhteessa niin kuin tahansa, niin mä loin hänestä aina tietyn kuvan. Eli se oli mulle semmoinen tietty persoona. Eli mä en halunnut lähteä tutkimaan, mitä sieltä sisältä löytyy. Ja se on yksi mulla se, mitä mä huomasin, että se on se kontrolli. Yrititkö muokata myös ihmistä? Joo, kyllä. Et se oli aikaisemmin se, että kun mä totesin, että siinä on jotain, mistä mä en tykkää. Niin joku piirre, mikä vähän kyllä, ärsytti. Ja joo. oli se vaikka maiskutus, niin Kyllä. Kyllä, juuri näin. Mutta mä huomasin, että sitä tapahtui myös mulle, että mullakin on paljon piirteitä, mitä ihmiset ei tykkää, tai mistä ihmiset tykkää. Meillä on varmaan kaikilla. Joo. Mutta sitten mä huomasin just silloin, kun mä reflektoin näitä niin kuin ihmissuhteita, niin se on ollut molemmin puolista. Ja sitten mua on älyttömästi ärsyttänyt se, jos jostain sanottiin mulle, koska mä oon täydellinen. Niin mäkin. Mutta sitten taas mä pystyin sanomaan toiselle ja hän sitten muokkasi sitä omaa käytöstä ja se on aivan järkyttävää. Aika tyranneja oltu molemmat. Kyllä. Että kyllä se on ja musta on niinku ihanaa, tiedätkö, sairaalla tavalla ihanaa keskustella näistä asioista, koska mä uskon, että jengi saa tästä myös itselleen niin kuin, tiedätkö, ajatuksia sitä, että pystyy lähteä muokkaamaan itsensä tai niin kuin, tutustumaan itsensä, rakentamaan itsensä semmoiseksi kuin haluaa. Mutta yksi hyvä asia on se, että älkää koskaan muokatko toista.
Mä olen myös syyllistynyt kyllä tuohon, että olen yrittänyt muokata toista aikoinaan. Ja nytkin kun sitä asiaa miettii taaksepäin, niin on, että voi helvetti säntä. Siitä on jotenkin siis se oma ajatusmaailmakin niin kääntynyt. Siis nykyään tarkoitan nyt toivottavasti tai ymmärretä väärin, mutta kyllä mä... No okei, ajatellaan semmoinen ajatusleikki, että sä kohtaat vaikka uuden ihmisen. Jos nyt puhutaan vaikka vastakkaisesta sukupuolesta, niin kyllähän sä ensimmäisenä useasti kyllä isket silmäsi siihen, miltä se ihminen näyttää. Todellakin. Niin. Mulla on siis siinä tulee semmoinen niin. Tavallaan, niin kuin, että joku siinä ihmisessä viehättää, että se herättää niin kuin kiinnostuksen sinussa. Mutta se, että tätä nykyään kyllä niin kuin haluan tutustua siihen ihmiseen niin kuin oikeasti, mikä hän on myös niin kuin sisältä. Että mikä hänellä on niin kuin siellä sydämessä. Koska ennen se oli enemmänkin sitä, että mikä duuni sulla on, miten sä pukeudut, kaikki näistä. Ihan helvetin pinnallista juttua. Meillä ei oikeasti niin kuin elämän kanssa mitään tekemistä. Eli tavallaan siis se katsominen lähti ihan väärään suuntaan siinä. Ja sitten se, että jollei siinä pinnallisuudessa ollut jotain sellaista, mitä sä itse olisit halunnut, niin sä ikään kuin lähdit muokkaamaan sitä ihmistä siihen suuntaan, jotta se täyttäisi ne sinun pinnalliset kriteerit. Niin, joo, kyllä. Musta ihanaa, mulla sä iskit vähän niin kuin tuolla, vaikka et tarkoituksella tehnytkään sitä, mutta niin kuin tikarilla mun sydämeen, koska rehellisesti sanottuna, niin mä edelleenkin niin kun katson ihmistä ensin, tai ihmisen niin kun sitä pinnallisuutta, eli ulkonäköä ja näin, koska mä oon viehättynyt tietyn tyyppisistä miehistä. Mä en voi sille mitään, mutta sitten mun täytyy niin kun saada tutustua siihen ihmiseen sisältä. Ja se on se tärkein. Mutta että niin kun, niin keskeneräinen kuin minä vielä olenkin. Niin, mutta ei siinä ole mitään väärää. Mutta musta on niinku ihanaa, että sä oot niinku päässyt tosta, että sä niinku teet noin, mutta että mulla vielä on tekemistä, koska se, että jos tulee niinku treffikutsuja tai kahvillekutsuja tai whatever, niin jos se ihminen ei viehätä mua ulkoisesti, niin mä en anna hänelle mahdollisuutta. Ja tää on vielä yksi niistä monista, missä mun pitäisi ehkä kasvattaa niin kuin itseään. En mä tiedä, niin kuin, siis, eihän tuossa nyt tee yhtään mitään väärää, koska kyllä mä sanoin, että kyllä me kaikki ihmiset toimitaan samalla lailla. En mä usko, että toi nyt välttämättä on mitään piirrettä. Että sit tarvitsisi niin kuin mennä treffeille niin kuin säkkipäässä. Että sä oikeasti niin kuin tutustut siihen persoonaan aikaksi. Että kyllähän ne on vaan faktaa, että ne ulkoiset tekijät monesti on ensimmäinen asia, joka kaikilla meillä on varmasti sen tietyt kriteerit siihen, että mitä me haetaan. Joo. Tähän on pakko vaikka, tämä vähän aiheesta, niin kuin, tai ei liippaa tähän aiheeseen, mutta liittyy olennaisesti kuitenkin. Mulla on yhdessä valmennuksessa semmoinen tehtävä, eli kun puhutaan tästä, niin kuin, että kun jokainen ihminen tarvitsee ja haluaa kosketusta, että kun sä kosketat toista ihmistä, niin mulla on semmoinen, että otetaan niin kuin 4 vastakkaisen sukupuolen niin kuin olevaa ihmistä, joka on ihan erilainen niin kuin ulkoisesti, ja sit sä kosketat heitä, niin siinä on se, että jos ne ulkoiset piirteet ei miellytä sua, niin se kosketus ei tunnu niin hyvältä. Ja tässä ei ole mitään niin kuin negatiivista, mä en niin kuin millään tavalla ketään arvostele, vaan tämä on sitä pinnallisuutta. Ja sitten sidotaan, tiedätkö, silmät, eli sä et näe. Ja sitten sekoitetaan ne ihmiset siinä, ja sitten kun sä kosketat heitä, tai siis kun he koskettaa siis sua käsillä, siveleitä, halaa tai muuta, niin se ei olekaan se kaikista aina välttämättä kaikista hyvännäköisin pinnallisesti se paras kosketus.
vaan se onkin sit se, niinku se tunnetila, että miten se ihminen ottaa kiinni. Esimerkkinä, saako se kiinni? Saat se, minkälainen energia siinä lähtee. Kyllä. Joo. Ja tämä on just se, mitä niin kun, mä oon pohtinut sit myös, kun suutarin lapsille ei ole kenkiä, kun mä sanoin, että aina on se eka se pinnallisuus, ja sit mun täytyy päästä sinne ihmisen sisälle, että mä edes haluaisin niin kun enemmän kuin sen pinnan kertoa itsestäni. Niin sehän voikin olla niin, että ulkoisesti se ihminen ei viehätäkään, mutta se sisäisesti resonoikin sen. Niin miten tässä voisi tehdä niinku semmoista kompromissia, että niinku, Mutta mä sanoin vastaukset, sitten täytyy lähteä säkkipäässä pihalle. Niin, totta, mutta en mä halua. Mä en pysty vielä siihen. Ei. Mä en pysty siihen vielä. Niin, mutta siis mä edelleenkin nyt taas toistan, mutta toi on varmaan aika inhimillistä. En mäkään tuohon pysty. Et siis ei varmaan kauhean monikaan pysty. Mutta sitten mennään vielä, ennen kuin tuossa lopetellaan, niin siihen, että jos sua pyytää treffeille ihminen, joka ei sua pinnallisesti, niin kun, eli ulkonäöllisesti kiinnosta, niin läheksä? Eli siis tarkoitatko sitä, että mun pitäisi tehdä arvio, Niin, siis pelkän kuvan joo, kautta, niin. ilman että mä olisin kuullut edes hänen ääntään? Hyvä kysymys muuten, enpä tiedä. Kyllä sitä pitäisi olla kyllä niin kuin jotain viestinvaihtoa kyllä. En mä tiedä. Nyt mun täytyy sanoa, että mun täytyy ottaa haaste vastaan, että kyllä täytyy lähteä. Mä en pysty. Siis mä oon sen tähän päivään mennessä en ole pystynyt. Mä en ole itse asiassa ajatellut kyllä asiaa noin. Mulla on tullut silleen niin kuin treffipyyntö, että mä haluaisin lähteä sunkaan treffeille, lähdetäänkö? Ja sitten mä en niin kuin tiedä sit ihmisistä yhtään mitään. Tiedätkö? Ja se niin kuin ulkonäöllisesti, vaikka hän on kuin komea ja muuta, mutta ne ei ole sitä, mitä mä etsin miehessä ulkonäöllisesti, niin mä en pysty. Kyllä mun nyt täytyy sanoa, että en mä välttämättä lähtisi. Joo. Ei. Kyllä se nyt täytyy myöntää tämä asia itselle, että en lähtisi. Että kyllä se sitten kuitenkin menee sen pienen pinnallisuuden kautta, että henkilö miellyttää sitä. Joo. Ja toinen asia, mitä mä en ennen pystynyt tekemään, oli se, että jos pyydettiin kahville tai treffeille tai muuta, niin mä en pystynyt sanoa, että mä en halua, vaan mä kävin niin kuin treffeillä ja sit siellä niin kuin vasta face to face sanoin, että tiedätkö sä mitä, että sä oot kyllä tosi hyvä tyyppi, mutta en halua nähdä sua valitettavasti toista kertaa. Pystytkö sä sanoa, niin kuin, nykyään mä pystyn kyllä sanoa. Mutta täytyy sanoa, että mulla on niin vähän treffikokemusta, että mä en tiedä. Ainakin sä oot aina ollut parisuhteessa. Niin, mä en tiedä. Joo. Mutta tulevaisuudessa, niin noin on hyvä varmaan sunkin. Niin, vink, vink. Mutta ne on niinku jänniä tuolla, että silloin kun ei täysin vielä, tiedätkö, ollut sinut itsensä kanssa ja tiennyt niinku omia heikkouksia, omia vahvuuksia ja niin poispäin, niin siinä tuli se miellyttäminen ja tiedätkö, se, että mä hallitsen nyt tätä tilannetta ja lähden, koska mä haluan olla ystävällinen ja näin. Mutta nykyään mä sanon ihan niinku suoraan, että kiitos kutsusta, mutta ei kiitos. Sitten sieltä tulee estoon tai jotain muuta ja toiset ymmärtää sen. Mutta mun mielestä on paljon parempi olla rehellinen ja sanoa suoraan se, että nyt ei kiinnosta, koska sitä mä haluan itseltänikin. Että jos mä tuun pyytää jotain treffeille tai muuta, niin jos sitä ihmistä ei kiinnosta, niin älä helvetti käytä minuun sit sekuntiakaan aikaa, vaan sano se suoraan, koska mä en mene sit rikki. Tälle taitaa olla nykydeittimaailmassa ihan jonkinnäköinen termikin, mutta mä en niitä tiedä. En mäkään tiedä sitä, sen takia mä kerron mulle heti. Mä olen lukenut. Joo, mutta monet, niin kuin toskin tulee vielä niin monet sanoo sitä, kun on tullut aina noita niin kuin, aihepyyntöjä ja tämmöisiä, että mitä on, niin sanoo, että nykypäivänä treffikulttuuri on sitä, että jos pyydetään treffeille ja sovitaan treffit, niin koustauksia tapahtuu paljon. Ja mun mielestä on ihan vitun sairasta. Se kertoo ihmisestä. Joo. Että sit se on kyllä niin kuin, että jos tekee noin, niin Miksi yleensä on lähtenyt sopimaan niitä treffejä, jos sun pitää niin kuin ghostata? Kyllä.
Sitten on ollut kyllä pitänyt tosi erilainen valokuva olla kyllä siinä vastapellurilla. Niin, mutta jos sä et edes näe sitä, niin kuin, että jos sä menee sinne treffeille, niin et niin, mutta mä luulen, että on varmaan ollut väijymässä jossain männyn takana. Totta, voi olla, joo, en tiedä. Mutta en mä tiedä, siis toi on, kyllä mä en tajua, että miten sä voit toiselle ihmiselle tehdä tollaista, että sä lähdet niinku ghostaamaan. Niin, en tiedä. Jätät tulematta. Kyllä. Toinen kuitenkin vaivautuu sinun vuoksesi. Juuri näin, juuri näin. Mut hei, eiköhän meillä alattaa olla purkissa ja kiitos kun tulit munkaan höpöttelemään näistä. Hei, kiva tulla. Jutuista ja kiitos teille, että olette kattonut jakson loppuun, toivottavasti ainakin. Ja jos tämä aihe kiinnosti, niin olisi kiva, jos jakaisitte tätä aihetta. Ja jos tykkäätte, niin laittakaa tykkäyksen, ottakaa kanava haltuun, eli seurantaan. Ja näähän tosiaan löytyy sekä YouTubesta että Spotifysta. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Kiitos. Moi moi!